lähes onnellinen mies. Siinä oli näytettä mun mahtavasta lauluäänestä. Joo, mä kävin semmoista voimakonetta tai semmoista puritusvoimakonetta testaamassa tuolla Powerparkissa kesällä. Ja mä en ole vielä saanut ladattua tästä videoa, niin tässä on nyt video siitä, mikä mun tulos tuli. Jos käytte testaa Powerparkissa vaikka ensi kesänä, niin pistäkää kommenttia sitten, että saitteko samaa tai huonompaa tai parempaa. Ja hauska laite, että hirveen raskas sitä on yrittää puristaa, mutta tulipahan tehtyä. Joo, tää on tämmönen puristusvoimakone ja mä viime vuonna taisi olla student tossa, niin nyt lähdetään parantaa sitä tulosta. Katsotaan miten käy huonosti. Studentille ei tuolla tällä kertaa, mutta vuosi treenattu sovi. You can do better than that. Mä pääsin studentti.